Voiko olla parempaa kuin tavata oma olympiatason idolinsa ja oppii häneltä yhteisen urheilulajin saloja? VTV tietää, että paljon parempaa ei ole. Kohta loksahtaa leuat lattiaan ja jälleen kerran yksi unelmapäivä on valmis alkavaksi. 8-vuotias Sofia asuu Siilinjärvellä ja harrastaa lumilautailua. Sofian mahtipontisena unelmana on lautailla yhdessä idolinsa huippumenestyneen lumilautailijan Enni Rukajärven kanssa. Sofia toivoo tapaamisen opettavan paljon uutta lumilautailusta ja syventävän intohimoa harrastukseen. Sofia on matkustanut äitinsä ja isoveljensä kanssa Rukalle, jossa villitoive tänään toteutuu. Perhe lomailee Rukalla laskettelun merkeissä usein, joten Sofia ei osaa aavistaa yhtään mitään pian koittavasta yllätyksestä. Kevennetyt askeleet. Mennään ikään 3.14, 3.14. Tänne. Moi Sofia. Mites menee tähän aikaan aamusta? Hyvin. Ai menee hyvin? Joo. Fiilis on hyvä ja... Joo. Oli fiilis ihan mikä tahansa, mä oon sata varma, että se paranee nyt. Joo. Mä oon Valtteri, tää on Villien toiveiden virasto. Ja Sofia, sulla on vielä toistaiseksi toteutumatta unelma, joka liittyy jotenkin tollaiseen lautaan. Noihin kenkiin, kypärään, laseihin ja ennen kaikkea sun oman idoliin. Mikä sun toiveesi on? Että mä pääsen lumilautaille päiväksi ennen koko järjestelmää. Nyt on sun toiveen vuoro. Lähet sä VTV-matkaa toteuttaa sun omaa unelmaa? Joo. Onneksi olkoon! Tää on sun päivä! Eikö se ole kivaa? Joo. Yeah. Hieno pyjama muuten. Vaihdetaan laskettelua sun päälle, koska nyt mennään rinteeseen. En mä osannut ollenkaan aavistaa, että tää tulee tapahtuu. Kun Valtteri tuli yllättää, niin mä olin ihan silleen, mitä. Tää ei voi olla totta tai unta. Tää haave on mulle tärkeä, koska mä tykkään laskettelusta. Se on vauhdikasta. Mun kaveritkin lumilautailee ne siksi. Mä aloitin laskettelun 2-vuotiaana. Mä laskettelin ensin suksilla ja sitten 5 vuotta sitten mä aloitin lautailun. Mä fanitan Enni Rukajärveä, koska se on iloinen ja pirteä ja semmonen hyvä lumilautailija. Sä tapaat sun suosikki lumilautailijas. Oot sä ikinä ennen tavannut ketään sun idolia? No, Enni Rukajärven joskus jossain Kuusamon jossain torilla. Ihan pikaisesti? Joo. Miltä susta tuntuu tietää, että Enni on ihan tossa kulman takana? Kivalta. Onks aika jännittynyt olla? Joo. Kuinka paljon jännittää? No, tosi paljon. Niin. Nyt me päästetään sut pinteestä. Sä kohtaat sun oman idolin. Laita silmät kiinni näin. Kolme, kaksi, yksi. Ja saa avata! Moi! Moi! Miten menee? Hyvin. Siinä on Sofia, tässä on Enni. Noin, jes! Ootko sä nyt onnellinen? Joo. Siinä sä vaan oot, Ennin vieressä.
Kiitos Enni, että sä oot mukana toteuttamassa Sofia haavetta. Millä mielin sä lähdet Sofian kanssa rinteeseen? Tosi hyvillä mielin kyllä, että oota innolla meidän laskuja ja toivottavasti pystyy antaa jotain vinkkejäkin sulle. Mä tiedän Ennistä sen, että se reissaa aika paljon. Mun mielestä se on ainakin voittanut X-Campsit. Se on yksi paras lumilautailija tällä hetkellä. Wow! Sofia ja Enni, te olette varmasti rinteen päin pari. Ennen kuin päästään tonne ylös, niin täytyy tietty mennä hissinkyytiin. Ja eks lumilaudalla hissinkyydissä on aika haastavaa? Mitä sanotte? No ei oo. Ei vai? Ei. No hyvä! Hei Enni, minkä takia lumilautailu on sun intohimo? Nää rinteet on aina ollut tässä vieressä ja sit totta kai toi vauhti ja haastavuus ja pääsee vähän ilmaan ja tekee temppuja. Mikä lumilautailussa on kaikista haastavinta? No varmaan se alkuun pääseminen. Itsellekin oli tosi haastavaa ne ensimmäiset temput oppia ja uskaltaa koittaa. Ja tuli kyllä tehtyä niitä niin kuin tosi tosi monta kertaa. Et sit kun oppii vähän jotain, niin sit se helpottuu siitä koko ajan. Kävi vähän huonosti. Kaajutko? Joo, mut kekki on pois alta. Joo. Tultiin just tänne ylös. Aivan hirveä tuuli. Eiks tää on Enni aika kova? On tää aika kova. Mitäs Sofia? Aika kova. Kai me selvitää. No totta kai me selvitää. Entä sit mikä on kaikista palkitsevinta? Kun yrittää jotain juttua monta kertaa, niin sit kun se onnistuukin, niin on se todella palkitseva. Mikä on ollut Sofia sulle kaikista palkitsevinta tai hieno hetki lumilautailussa? Se kun onnistuu jossain uudessa asiassa. Esimerkiksi niissä käännöksissä viimeisimpänä vai? Niinpä. Mut sulla oli Sofia joku kysymys, jonka sä haluat Enniltä kysyä nyt. Et miten sä opit noista hyppyreistä menemään? No sillä lailla pikkuhiljaa, että ensi etti täältä mäestä sellaisia ihan kaikkia pieniä töyssejä vaan, mistä pystyi hyppäämään. Ja sit myös mun pikkuveljen kanssa rakennettiin omia hyppyreitä. Huipulla ollaan. Tästä alas on monta sataa metriä pelkkää unelmien toteutumista. Ja menkää! Enni, mene sä vaikka eka. Mitä? Mene sä sit eka siitä. Joo. No voi nyt hitsi, kun tää tuuli koko ajan kääntää mua. Lähtee ylämäkeen. Pystyykö mä tekemään jotain? Täällä ei oikein voi tehdä mitään, koska mä en pääse laskemaan, jos on näin kova. Hyvä. Jes, tosi hyvin menee. Voitteko saada hyvää vauhtia? Mitä? Mun vauhti ei oikein riitä. No voidaan mennä yhdessä. Jes, tosi hyvin menee. Ennin tapaaminen oli ihan mahtavaa ja huikeeta. Se ensimmäinen lasku tuntuu silleen aika harmittavalta, koska se tuuli vei mua ja Enniä, että me ei kunnolla pystytty laskemaan. Me päästiin sitten Ennin kanssa silleen yhdessä alas, että me käveltiin puoleen väliin ja siinä sitten laitettiin lauta kiinni. Niin Enni otti mua sitten käsistä kiinni, niin me päästiin silleen alas. Sofia Janoa oppii lisää vai mitä? Joo. Mitä te aiotte Enni seuraavaksi treenata? No tässä varmaan lasketaan peräkkäin vielä vähän ja sitten lopuksi voitaisiin koittaa mennä noiden hyppyreiden läpi. Että... Hui, miltä tää suunnitelma kuulostaa Sofia? Tosi hyvältä. Kuinka paljon Enni sua on silloin sun uran alkuvaiheessa jännittänyt? Tosi paljon oikeastaan, että ensimmäisiä temppuja, kun alkaa opettelemaan, niin
kyllä jännitti tosi paljon ja piti kerätä tosi paljon rohkeutta. Miten sitä rohkeutta sitten löytyy tehdä kaikkea hurjaa? No varmaan kun on niin kova halu koittaa, että se ei anna olla sitten sen pienen jännityksen esteenä ja sitten luottaa niihin omiin taitoihin, niin kaikki menee hyvin. Miten Sofia, sulla suokin varmasti jännittää täällä rinteissä? Mä vaan mietin jotain muuta asiaa, niin sitten se jännitys lähtee pois. Niinpä. Et tainnut ennen tällaisen reessa olla vai oot? En oo. Aika jännä. Mutta oon kuitenkin ajanut ja ollut muuten kyydissä. Joo. Lasketaanko nyt noitte kumpujen löyviä? Joo. Sofialla on kyllä tuo peruslasku ja kääntyminen jo hyvin hallussa. Mahdollisimman paljon laskuja alle tulee varmuutta lisää ja sit voi lisätä vauhtia, niin siitä tulee sitten jo tosi sujuvaa menoa. Pikkuhiljaa voi just siirtyä niinku tollasiin vähän haastavimpiin mäkiin ja tollasiin, missä on vähän tällaista pumppia ja sit pieniin hyppyreihin. Miten tulla huippulumilautailijaksi? No, laskee vaan paljon. Ja okay. Jos tykkää siitä laskemisesta, niin nauttii siitä laskemisesta ja laskee paljon. Niin. Kuinka kohan monta miljardia laskua sulla on takana? No ihan tosi paljon. Hyvä Enni! Hyvä! Ja superhienon näköistä! Kiitos! Sofia, sä oot tänään saanut just sen mitä halusit, eli Ennin. Minkälainen päivä sulla on ollut? Tosi kiva. Mikä on ollut kivaa? Laskeminen ja muutenkin. Vähän luksusta. On kyllä ollut tosi kivaa. Aina on mukavaa kun pääsee olemaan mäessä. Ja, että taitoa kyllä on ja rohkeutta vaan lisää, niin hyvin menee. Just näin. Vitsi, kaakao maistuu hyvältä tämmösen pitkän kylmän päivän jälkeen, vai mitä? Joo. Sofia, älä polta pahasti kieltäs, koska seuraavaksi paikalle saapuu valokuvaaja, joka ottaa susta ja Ennistä ihan huikeet yhteiskuvat. Ja sun yhdestä valitsemasta kuvasta me teetetään sulle VTV-juliste, jonka sä saat omalle seinällesi muistona tästä matkasta. Sopiiko? Joo. Kippis! Tuuleeksi vähän, ei haittaa. Nyt. No on tosi hyvä. Joo. Niin munkin. Me ollaan molemmat aika korkealla. Musta se hyppykuva oli tosi hyvä. Joo. Mä halusin ehkä sen. Joo. Kun mä kuulin siitä, että päivä ei lopukaan vielä, niin se oli ihan huikeeta, koska en pysty sitten ennenkaan vielä olemaan vähän aikaa. Ja mä en ollut ehtinyt ottamaan koko päivän aikana yhtään omaa kuvaa. Se kuva ja juliste merkitsee mulle sitä, että mä muistan koko loppuelämäni Ennin. Musta kaikkeen ei tarvi olla olympiavoittaja niin kuin Enni. Kyllä sekin riittää, että haluaa ihan omaksi iloksi harrastaa sitä.